paskempi mitä sä oot. Vittu! Ei vittu ja vittu. Täällä... Oikeesti alat mennä. Jes. Hyvä. Juokse. Rohkein montaasi. Nopea juoksuu kaljaan, kaadat mennä vittu, ei saatana perse. Noni päästiin maaliin, hyvä. Ainakin säästyttiin kuolemalta, mutta ei ainakaan sotelta. Ei vittu, 6 shottia, ei saatana. Ei vittu, hei ja tilanne vaan pahenee. Sunset Vista, ei. Ei. Paskakenttä. Tää on yksi mun inhokkikenttiä tässä koko helvetin pelissä. Lavitaan nyt rässi. Ei vittu. Tiedän, mutta tästä saatana alkoholista taas. No, voi he. Ei perse. Ei saatana. Ei. Viissä. Autofarmi tänne nytte. Voi viissä. Voi vittu vii saakeli. Mitä vittua nyt saa? Ei saatana. Nyt päädyt vittu se plutoformin päälle. Yppää, ryypyssä, vittu saatana, hyvä on, otetaan ryyppy sitten. How could this happen to me? Ei, mitä? Ei, mitä? Shottaja odottaa ulkona, kun tietää, että on niin vittu hyvässä kunnossa. On vielä aikaa tehdä lisää elämää. Shottaja odottaa ulkona, kun tietää, että on paskapeli. Ei, voi. Odottaa varmaan ties kuin helvetin monta shottia ja voi vittu! Voi tätä tuskaa! Kasu, sä pystyt siihen! Mentävä on! Mentävä mun on kuolemaa! On iso ja hieno viinapullo, siksi kai ihailen! Voi! 2, 4, 6, 8, 10! 12 shottia! Ei! Vittu sä oot äijä kännissä. Okei, sovitaan vaikka näin. Voisi olla paskempaa tai tylsempää, jos ei olisi huikkia. Jumalista! BMW, mitä perkelettä? BMW, mitä perkelettä? Saata vittu perukko lapsi. Eli se tarkoittaa, että mä vaan sitä paskapeliä läpi ja tässä streamessäkin. Vittu vaan Nero. Vittu! Mä olin Nero ja nyt mä olen tyhmä poi. Ei vittu, no Anja, mä unohdin ottaa eka shot. Se on sitten 2 shottia. 100% krapula. Ei. Kikkepä pattututtikkakko. Hyvä sä oot, perkele! Kaikki on hyvin. Sami vaan unohtu ottaa hyvänsä. Voi haata tää leveliä. Tässä kestää varmaan vittu ikuisuuden, kun pääsee ekaan checkpointin. Ja miksi vittu sä aina osut ees saatana grilliin? Kukaan ei päihitä, ette Samit kakkeen. Mä tappakin pihmo, ei heekku alperse. Harri pötky, ei jumalauta. Ei saatana. Tumaa hyvää pelaa. Mä en oo vielä sanonut game overi. Game overi, mä oon ihan
vittuun hyvää pelaa tätä peliä. Tiesittekö sitä? Mä oon paras pelaamaan Crash Bandicootia ja... Joo. Ei! En ihan vielä ykkösen, mutta nyt otan ison huikan.